Tättärää ja vettä sataa. Pilkkikausi kesti 2 päivää ja nyt ollaan lähdössä Samuli kanssa avovesille ahvenjahti. Vähän huono ilma, mutta ei annet se häiritä. Katsotaan löytyykö tänään mitään. Odotukset ei ole kauhean isot, mutta näillä mennään mitä on annettu. Kohta se nähdään. Tänään testaillaan taas tätä 5-senttistä small fishia. Katsotaan mitä toimii. Menee nätisti tähän Slim Keeperiin tämmönen pieni ja sirojiki. Jos se vaan osais pujottaa tohon ekaan oikein. No niin! Homma auki. Tästä on joku siinä pieniä ne tullu, mutta ei tää on kyllä hauki. Joo, ei mä... No, väärä hälytys. Mä luulen, että tää on iso ahve, mut kyllä tää on. Auki hakkarainen. Kyllä tää on Mr. Hackström. Ei mihinkä. Eikä ihan kauhean pieni varmaan. Hieno homma taas. Mä ajattelin, että mä nappain hyvä ahven, että tuot syvä puolelta, mutta ei. Taitaa olla hyvä hakki. Auki hakkara. Eikä tuu mihinkä, kato sitä. Tää on varmaan joku tänä metrin. Nyt kun tulis poka katsoja parikiloinen affe, niin lirahtas pieni pissatippa housu. Juu, ei oo ihan pelkoa, voi Kristus. Se on ihan aika tommonen kohtalainen hauki. Häh? En mä tiedä. Pihdit tietty vois olla ihan jees. Tää on kyllä hienoja nää tämmöset. Kato, tää on aika lihavaa poika. Isolle kalalle kelpaa pieni jiki. Tää on aika iso. Siinä sitä esittely oli kerrakseen. Ei ihan ollut ahven. Mua voi kutsua tästä lähtien Mr. Hauki kuiskaajaksi. Ahveni pitäis onkiin, niin mä löysin tosta jonkun hauki montu. Tää on varmaan vielä isompi. Ei Kristus. Menee se päivä näin, ei oo niin kylmä ainakaan koko ajan. Menee vaan syvemmään. Hyvin kestää. Pienet tapsit. Mikähän kokoinen tää on, mitä luulet? Kato, ei tätä. Ei tää tuu mihinkään. Tää menee vaan alaspäin. Häh? 4,5. Ei, nyt on metrin käinen. No kato nyt. En mä voi tehdä mitään. Täällä on vanha kunno. Vanha kunno pilkkimestari. Ei. Hyvät vehkeet tähän touhuun. Eikä oo haavi eikä mitään muutakaan. Tule nyt ylös. Ei, ja taas menee.
ei viitti repi ihan raakanakaan sitä ylös, kun niin ohkaset tapsit ja vapaa pieni. Tää on vielä hyvä, kun ei meillä ole haavia. Me tultiin ahveniin johonkin. Kato sitä. Kivan kokonen. Okei, kunnon saatana possu. Tuu tänne nyt. Älä lähe vielä. Älä lähe. Älä. Älä. Hei. No niin, hyvä poika. Tuu tähän. Anna liplokki. Ai, anto yllä. Katso tätä. Tu morjes mikä. No niin, katke siima ja koukku on se suus. Nyt tarvii pihdit. Hei. Siimat poikki ja jiki on siellä. Tää on aika läskikasa, en mä tiedä ku iso. On siellä varmaan 5,5. 5 smallfish-kaloja. Samuli, se röytää ahventa veneeseen. Onko iso? On, se on nätti pölli. Näyttäis vaan. Ei noilla hanskoilla paljon näyttele. Voi ottaa. Se on nätti. Se on semmonen 33, 34, eiks niin? On. Mä voin ottaa se sieltä. Kato. Ai. Se on komeeta. Tänään on saatu vaan tommosia pieniä ahvenia ja sit noin pari haukea. Tää on ensimmäinen kunnon bölli. Katsotaan saaks mä. Millä sä sait se sätteilyllä? Sataa niin paljon, että vene alkaa täyttymään vedestä, niin tätä räyskäri välillä. Meillä on tää tämmöset helvetin terävät sakset. Ei oo jonnyspoutis pilssipum. Tää on mukavaa itsenäisyyspäivän viettoa. Oi. Musta tää on vähän parempi kuin äsken. Oho, on komea lappu. Kato sitä. Kattokaa teki. Kunnon bölli. Sama jiki kuin äsken. Small fish 5. Tää on vähän pienempi kuin se samulikala, mutta kyllä tääkin ihan nättiä. Onpa kai evä pystys ja punaiset. Hienoja kaloja. Itsenäisyyspäivä ahven check. Ei muuta kuin takaisin. Sinne. Samuli nappas päivä isoimma. On sinne ainakin 2 kiloa verkkoa. Onko siellä joku muukin jike? Itse napsasta saksasta. Sakset. Tällaisia jos löytyy, niin pitää kyllä nostaa veneeseen ja vie rannalla. Ettei käy näin kuin meille. Me heitellään tohon täky parvien sekaan vielä jonkun aikaa ja sit me lähdetään kotiin jo. Siellä näkyy äsken joku siinä isompia kaloja tuossa, kun ajeltiin. Oli joukossa, kokeillaan heittää. Sen jälkeen lähdetään, jos ei mitään tuu. Tää on kyllä hieno ahveni. Ihan punainen vatto ja kirkkaa punaiset evät. Muutenkin hienoja. Samulilla tommoset pienet hienot hanskakki tuossa, niin
kivasti näkyy kala. Saiko sä taas jo säteilillä? Taas tuli. Joo. Vinssaa. Onko Samuli ennätyskala? Isäntä sisään. On se. Mä voin irrottaa. Menee se itsenäisyyspäivä näinkin. Järvellä vesisateessa. Kalastellessa. Jos oot päässyt videolla tänne loppuun asti, niin muistathan käydä tilaamassa meidän YouTube-kanava, niin pysyt menossa mukana. Meillä alkaa pikkuhiljaa reissu päättymään. Kaikki kamat on märkänä ja näpit jäässä. Hei. Samuli nauraa siellä kameran takana. Ei mitään, reissu loppuu tähän, se on moro.